Kiitos Kuustok, kun saatiin tulla näin nopeasti edellisen kerran jälkeen. Toivottavasti nähdään vähän nopeammin, vähän pienemmällä välillä. Meillä on hauskaa, toivottavasti teidänkin. Nauttikaa festivaalista, pitäkää kaverista huolta. Tämä on meidän viimeinen biisi tänään, tämä on Voita Sinä Scroll. Ja tässä me tehdään aina niin, että me kaikki laitetaan tassua, jalkaa ja monoa ilmaan. Kaikki, jotka on kykeneväisiä pikkasen hyppäämään ilmaan, niin tää menis näin. 1, 2, 3.